eihän se ole tuollaiseen tarkoitettu, minkä mäkin sitä käytän. Niin. No se on hyvä kuulla sun itse sanoa. Kyllä. Joo. En mä edes yritä peitellä sitä. Joo. Tänään on jännä lenkki edessä. Mä oon menossa tätä maantiepyöräily Facebook-ryhmä Häirikön. Eli Jarkko Hietämäen kanssa, joka on täällä mökkikunnassa Jurvassa palomestarina. Ja on tämmönen niinku intoutunut jopo pitkän matkan pyöräilijä. Lähdetään Jarkon kanssa vähän jutustelemaan tuonne Säläisjärvelle kahville ja tutustua vähän siihen, että miten hän on hurahtanut tähän pyöräilyn maailmaan ja miten hän toteuttaa tätä monimuotoista lajia sitten. Mutta ei muuta kuin lähdetään katsomaan, että mistä hommassa on kyse. Haluatko sä näyttää sitä sun ensimmäistä? Joo. Pyörää, mistä oli kyse. Se on tällään. Yes. Madison Onne. Katsotaan se sitten ihan. Sanottu Kiinan jopo. Joo, kyllä. Eikö nämä ollut sellaisia niin kuin... Mulla on itselläkin joku Madisonin maastopyörä, mitä mä oon ajellut tuon reitti 2000, eli maastossa 120 kilometriä. Ja ei se nyt mikään maailman paras pyörä ole, sekään ei. Maastopyörä. Että... Tuo on sellainen... No halpa pyörä se on, mutta yllättävän hyvälaatuinen niin kuin hitsauksiltansa ja arvultansa. Joo. Ja eikö se ollut näin, että tällä pyörällä sä et ollut niin kuin värille tehnyt mitään, mutta sitten osia oot jonkun verran? Siihen on vähän vaihdettu parempia osia, keskiötä ja sellaista, ja tehty ne puulaatikot. Väri on se, mikä se on tehtävältä ollut. Joo, kyllä. Ja tässä pyörässä oli sillä tavalla, että se sä olit 2013 sen saanut, mutta ensin se oli ihan vaan tämmöisenä kauppa. Se oli nurkkaa jos ja kyllä. Kauppakäynti pyöränä, mutta ei sillä niin kuin, ei siihen ollut, mutta se oli vain sellainen käyttöpyöräksi mä sen ostin. Joo. Miten sä sait sitten niin kuin kipinä siihen, että tuli tämmöisiä vähän niin kuin pidempiä reissuja sitten? No se oikeastaan varmaan 2018 alkoi. Mä tein vähän pitempiä lenkkiä ja pikkuhiljaa se paisui ja lenkit piteni. Ja sitten mä tein siihen ne puulaatikot. Sitten puulaatikot tuli, niin sitten lähti homma laukalle. Ja sitten se lähti laukalle. Ja... Justiin näin. Eli eikö ollut näin, että... Suunnilleen kun laatikot tuli, niin sitten ensimmäinen pidempi reissu. No kyllä mä oon jotakin pidempiä reissuja, ei ole niin lankakorien kanssa. Joo. Mutta sitten mä halusin sen puulaatikon siihen. Joo. Ja sitten mitkä oli niinku niitä ensimmäisiä niinku pidempiä reissuja sitten? No mä aloitin niillä metsäautokierroksilla tässä niinku paikallisilta. Se asia 30-40 kilometrin lenkkiä. Ja sitten se pikkuhiljaa siitä piteni ja varmaan Kauhajoen reissu oli sellainen eka varsinainen pisin reissu. Joo, ja se oli sillä, eikö Kauhajoella suunnilleen vajaa satanen tästä? Vajaa satanen, joo. Justi näin. Se kanssa rakentelee vissiin ihan kunnolla. Ja sitten tuosta niin kuin 2018 niin vuoden ajoit sillä Onni pyörällä. Joo. Ja sitten vaihtui pyörä, eikö vaan? Joo, sitten mä hain sellaisen Soliver City jopo pyöräjä projektiksi. Ja se oli tarkoitus alun alkaa, että mä sen purkaan osiksi ja maalaan uusiksi ja kasaan uusilla osilla. Siitä tuli sitten Nummiohjus niminä. Nummirokki teemapyörä. Just näin. Ja sitten oli näin, että koko pyörä oli kasattu sitä varten, että Nummirokkiin päästäisiin, mutta Nummirokkiahan ei sitten järjestetty. Sitä ei järjestetty sitten, niin. Mutta mä kävin sillä sitten kuitenkin juhannusaattona Nummijärvellä 2019, joo. Ei 2020. Niin, eikä koronan takia peruttu Nummirokki. Just näin, kyllä kyllä.
Ja sitten viime syksynä sulla tuli Hello Kitty. Joo. Joo, sen mä hain Lapualta sellaisen Montana retromerkkinen kopio jopa sekin. Joo. Siitä mä sitten, sille on tehty jo vähän enemmän, siitä on muutettu satulaputken kulmaa ja se sai sen pinkin väriin. Ja sillä ajettiin sitten talvi. Joo, kyllä. Mennäs katsoa jossain vaiheessa tuossa, että miten se satulaputken kulma vaihtui, koska se oli mun mielestä niinku, mulla oli mennyt se ohi tuossa aikaisemmissa jutuissa, että en mä ollut tajunnutkaan, että mitä sä oot sille tehnyt. Että sehän on niinku, sä et ole pistänyt pyörään paloiksi ja koonnut se uudestaan. Että se on aika käytännössä niinku, se on tehty uusiksi. Joo. Jos mä mietin, että mullakin oli tosiaan edes mennyt jopa tuossa viime syksyn, joka tuli varastettua, niin mullakin se suurin ongelma oli nimenomaan sen niin kuin satulakulman kanssa, koska eihän siinä nyt oikeasti niin kuin, pääse oikeasti niin kuin, siirtämään sitä voimaa ja polvet vaan niin ruksuu siitä, kun sitä polkee sitten. Joo, ne on huomattavasti lyhkäisemmille ihmisille tehtyjä. Joo, justiin joku kaveri sanoi aika hyvin, että se on siinä mielessä niin kuin tasapuolinen pyörä, että se on yhtä huono kaikille. Et se, niin kuin se malli, että mä oon ymmärtänyt, että se jopokaan ei ole niin kuin alunperin suomalainen keksintö. Että olisiko Itä-Saksassa ollut semmoinen alkuperäinen niin kuin jopo kaltainen pyörä? Joo, ne on tehnyt ja sitten norjalaisilla on oma vastaava, jota on ymmärtääkseni Suomessakin myyty. Just näin. Eihän se ole tuollaiseen tarkoitettu, minkä mäkin sitä käytän. Niin. No se on hyvä kuulla sun itse sanoa. Kyllä. Joo. En mä edes yritä peitellä sitä. Joo, se on ihan hyvä se kuulla. Se on fakta. Joo, kyllä. Ja sitten eikö ollut näin, että tänä keväänä nyt on tullut sitten niin kuin näiden niin kuin kopioiden aika on ohi ja nyt on tullut ihan aito jopa sitten? No se nyt tuli vähän niin kuin sattuman kautta, sattuu löytymään. Mä keväällä myin moottoripyörän pois ja mä halusin sitten tyhjiltä täyttämään jonkun tuollaisen pyörän, ja sitten sattuu löytyä jopa. Joo, kyllä. Joo, ja se on niin kuin tämä... Se on tuo. Joo, oranssin nummi jopo, että sä oot käynyt siihen itse siihen on teetetty adaptioja. Joo, ihan viimeisen päin laitettu. Ja siinäkin on nyt se satulaputken kulma on vaihdettu. Ja... Satulaputken kulma on vaihdettu, joo. Ja sekin on saanut uuden maalin. Ja... paljon uusia osia. Ja... Joo. Etukiekon sä sanoit, että se on rakennut. Joo, etukiekot mä oon pitkän aikaa jo kasannut itse noihin parempi laatuisiin napoihin. Joo, justiin näin. Et onko sillä tavalla, että se kehä on sama kuin jopossa on? Kehä on sama. Joo. Se on ihan mielenkiintoinen ajatus, koska senkin mä muistan sitä omasta joposta, että se niinku, että navat ei ollut kyllä ihan mitään maailman parhaita. Ne on jo uutena kaupasta ostais. Niin. Kuraa. Se on tehdasrasvat mukaan, mutta ei se koskaan se että pyörä olla missään vaiheessa luistamaan. Elikkä satulakulma putkimuutos, niin mulla on ollut tämä kulma tukiputki tästä irrotettuna siististi rälläköity irti, siihen ei jää mitään, ja hiottu tasaiseksi. Ja sitten tänne on tehty viilta ja tänne tältä katkaasta. Eli mulla on tässä sellainen parin sentin jatkos ja tämä on tehty kokonaansa uusi. Satulaputki on käännetty se 5 astetta pystymäksi ja se taas sitten siirtää satulaa sen noin 6-7 senttiä tässä korkeudessa. Eteenpäin. Se on aivan puhtaasti ergonomian takia, että polville parempi. Kyllä. Polki. Käydäänkö katsomassa että kameralla lähellä, että miltä sun saumat näyttää? Käy katsomassa. Katsotaan, että... Kyllä niitä saa kuvata. Kyllä. Kun tästä katsoo, niin ei tässä nyt niinku kameralle asti ainakaan mitään näy. Että kyllä se niinku tuosta huomaa, että se on vähän niinku kapeampi, mutta tosi on niinku siistit saumat. Ja oliko niin, että tämän putken sä oot tehnyt kokonaan uusiksi vai? Eli tämä on putkiliikkeestä vesijohtoputkesta taivutettu. Joo.
Ja kyllä. Sitten hitsattu kiinni siihen alkuperäisen paikalle. Joo. Ja sitten tässä oli... Siinä on tehty viilka. Kyllä. Ja sitten tuota, muuten, eikö se ollut... Niin, no kiekot oli uudet, mutta muuten niin on muuten aika... Se on teknisesti aivan perusjuoppa. Justiin näin, kyllä. Ja tää oli nyt se... Tää on nyt se sun oma nimikko, laatikko. Joo. Numero Kiopo ja jarrumies. Joo, siinä on tuo mun oma Instagram. Kyllä. Ja eikö se ollut näin, että tämän koko on siitä siinä mielessä kätevä, että tuonne, tämä on mitoitettu joo. Niin, että tänne saa kaksi... Sinne mahtuu pohjalle 2,5 litraa vesipulloa. Kyllä, siellä on työkalut. Työkalupussi ja sisärengas. Joo, kyllä. Oikein fiksu kokonaisuus, kyllä. Joo, toivottavasti saadaan tätä muita Jopo entusiasteja liikelle tällä näin. Toivottavasti. Kyllä. Miten tämän sun nummiapo, niin mikä on tällainen pisin matka, mitä sä oot päässyt ajan? Se on se 140. Silläkin on juhannusaattona käyty Nummijärvellä. Joo. Tänä juhannuksen. Justiin näin, kyllä. Ja mikä on ylipäätään niin pisin, mitä sä oot ajanut? 145 kilometriä täytyy pisin lenkki. Joo, kyllä. Sekin on Nummijärven suunta, mutta mä menin vähän pitemmälle silloin. En jäänyt siihen festarialueelle, kun jatkoon vielä tehtäpäin. Joo, justiin näin. Kyllä. Niin on edestakainen matka 145. Kyllä. Ja yksi, mistä mä oon kanssa niin ollut fiiliksissä ja seurannut sitä, niin se kun sä ajat myöskin talvella tuolla. Ei nyt ihan pilkkihallarit päällä, no. Mutta se, että karvalakki päässä. Ja... Joo, karvalakki ja mielensä pahoittajamallin kinta. Joo, kyllä. Monet tämmöiset niin kuin meikäläisen kaltaiset kermiperset polkee suunnilleen sisällä jossain harjoitusvastuksella tai jos ei muuta, niin sitten niin kuin maksimissaan jotain tunnin pikkupätkää, niin sä ajat sitten 60 kilometriä sitten 20 asteen pakkasissa. Että siinä voisi monelle selittelijälle olla sitten niin kuin semmoinen niin kuin itsensä tarkastelun paikka, että se on asenteesta kiinni, että joo, siitähän se on kiinni. Kyllä, ja sitä sulta ainakin löytyy. Kyllä. Miten onko sulla jotain, niin kun, haluatko sä viedä tätä niin kun sun hommaa vielä pidemmälle? Onko sulla jotain semmoisia niin kun haaveita tai semmoisia niin kun tulevaisuuden suunnitelmia, että haluaisit vielä niin kun viedä tämän astetta pidemmälle sitten, vai minkälainen? Kyllä mulla ideoita on noin. Tuohon rakentelun suhteen enemmänkin. Joo. Johonkin kohtaan mulla oli sellainenkin tarkoitus, että mä joku kesä kävisin vielä Tampereella. Joo. Jos olisi yötä johonkin. Niin. Ei se nyt ole edestakainen matka samana päivänä meen, mutta... Niin. Joo, sehän on varmaan niin kuin loppujen lopuksi, jos miettii, niin mitähän siitä tulee. Täältä lähtee, niin varmaan pitää mennä jostain niin kuin Kauhajoen kautta kanssa. Joo. Ja sitten se pitäisi kierrellä jostakin, että ei voi mennä kolmostietä. Ei kyllä. Et varmaan sinnekin Jämijärven suuntaan tai sinne Kankaanpään suuntaan ja sieltä jostain niin koukata sitten. No Nummijärven kautta pääsis. Niin, kyllä. Sieltä pääsis Karvialle. Ja... Joo, se olisi kyllä ihan niin kuin hieno seurata. Että olisiko se semmoinen, mitä tekisi sitten ensi kesänä sitten? Se voisi olla ensi kesän juttu. Joo. Joo, kyllä. Ja se fiksi jopa mulla on sellainen, sen mä vielä olisi tarkoitus talveksi rakentaa. Joo. Eli onko sulla siihen jo runko olemassa vai? Runkoa ei ole vielä, mutta osia mä oon tilannut. Joo. Napa on tilattu jo. Just näin, joo. Se on kyllä kans ihan mielenkiintoinen ajatus. Mä jotenkin mietin, että se varmaan loppujen lopuksi, varsinkin tuolla niin kuin satulakulmalla, niin voisi toimia yllättävän hyvinkin tommosen. Joo, ja se on aivan niin kuin mielenkiintoista, kun mä en ole koskaan sellaisella kokeillut ajaa niin. Fiksillä. Niin. Joo, mikä on se mahtaa olla. Kyllä. Ja sillä tavalla, että ei kokeillakaan ennen kuin itse semmoisen rakentamista. Niin. Kyllä. Sitten sulla oli Peugeotin runko kanssa olemassa. 70-luvun maantienpyörä. Joo.
Josta tietenkin vaihteet pois. Vaihteet pois, soita. Mä oon väriksen miettinyt sellaista jotenkin turkoosin sinistä. Joo. Sellaista pastellisävyä. Justiin. Aikakauden mukaista. Kyllä, kyllä. Alkuperää sillä tarroilla. Joo, kyllä. Joo, se on kyllä tota ihan mielenkiintoinen nähdä, mitä siitä tulee sitten. Mut joo, tässä on varmaan niinku tota, jos mietitään, niin varmaan se Tampere on semmoinen, mitä me lähdetään sitten sun osalta seuraamaan sitä ja puskemaan sua sinne suuntaan. Siinä varmaan, mitä se tulee, ainakin 200... Onko 200 päälle taitaa tulla reitistä riippuen vähän. Niin, niin. Se nyt vie niin pakosta siitä suorimmasta reitistä. Kyllä, yhdellä. Kyllä. Ja sitten tietenkin se, että miten sitten saa, niinku, että nukkuuko sitten jossain niinku majapaikassa välissä vai laittako teltan pystyyn. Niin sekin se on vähän sellainen... Sitä mä en ole miettinyt vielä niin pitkälle. Joo, joo. Tämä on ollut mulle ensimmäinen kesä, kun mä oon koittanut noita, että ottaa telttakamat tuonne pyörän selkään ja nukkuu siellä. Niin se on kyllä ihan, se tuo semmoisen niin kuin ihan uuden ulottuvuuden siitä, kun nukkuu tosi huonosti jossain teltassa ja sitten herää ja sitten pakko ajaa vähintään se, mitä on viime päivänä ajanut. Niin se tuo semmoisen ihan ihmeellisen niin kuin lisäkulman tuohon hommaan kyllä. Suosittelen kyllä koittamaan. Joo. Mut joo, hei, lähdetään tota ajelemaan ennen kuin aurinko laskee ja tulee kylmä, niin tota joo. Takaisin tonne päin. Mut kiitos paljon ja tota, joo, lähdetään, jatketaan tota sun tekemisten seuraamiseen. Se on kiva, että mun mielestä erilaisuus on näissä hommissa rikkaus, että hyvä esimerkki siitä, että ei tarvitse kaikki tehdä tätä lajia samalla tavalla. Joo. Yes. Kiitos. Joo, kiitos. Olipas lenkki. Oli vähän tota teknisiä haasteita tuossa noin, mutta saatiin homma maaliin asti ja tota, nyt ei muuta kuin saunomaan ja syömään. Ei muuta kuin laitapas kanava tilateen ja tota, eti jarrumies tuolta Instagramin puolelta ja laita hänetkin tilaukseen. Ja ei muuta kuin ensi viikkoa ja pitäkää ketkyt kirjana. Moikka!